Iltaa. Niin, iltahan on kyseessä, vaikka aurinko paistaa edelleen Särkänniemessä, herra Madeira sentään. Te olette nyt tytöt kevään aikana eläneet aika mielenkiintoisia aikoja bändin suhteen. Kertokaa vähän, mitä on tapahtunut? No me ollaan lähinnä pyöritty ympäriinsä Euroopassa ja tehty radiopromohommia. Joo, hölmöilyä kaiken kaikkiaan. Hölmöilyä kaiken kaikkiaan, mutta tähän hölmöilyyn liittyy syy, nimittäin te olette siis saksalaisen monikansallisen levyyhtiön Nuclear Blastin listoilla tätä nykyään, eikö vaan? Joo, itse asiassa me tehtiin niiden kanssa soppari tuossa syksyllä ja täytyy sanoa, että ihan mahtava porukka ja mukavaa ollut. Ja nyt ei puhuta todellakaan mistään pikku kokeilusta, koska mä nyt lainaan Markus Steigeria, joka on Nuclear Blast-levyyhtiön johtaja. Hän sanoo, jos kaikki menee hyvin, niin 5 vuoden päästä Indica on maailman suurimpia bändejä ja myy 20 miljoonaa levyä. Tää on siis suolalainaus. Mitäs mieltä te olette tämän kaverin sanomisista? Ihan hirveetä bändin aliarvioimista. Mehän myydään 40 miljoonaa levyä. Totta. Mä osallistun tähän haastatteluun paljon. Mä vaan aina sanon tänne totta ja joo. Sä aina komppaat sieltä sivulta. Heini on niin fiksu tyttö, että mun ei tarvitse puhua enää ollenkaan. Parempi kun keskityt siihen, että näytät siinä sillain kivan näköiseltä. Sitä mäkin aina yritän näissä ohjelmissa. Mutta joka tapauksessa ilmeisesti markkinointiin, kun on pantu isot fyrkat, 500 000 euroa on markkinoinnissa ja meinaako teillä niinku puntit ruveta tutisemaan tässä? Ei oo, mä sillä 500 000 eurolla ostin 1 hevosen ja 2 pientä ponia. Ja ne löytyy tuolta maalta, minne mä oon muuttanut nykyisin. Tervetuloa. Okei, mahtavaa. Te olette siis myös tämän haastattelun aikana menettäneet järkenne. Se on hyvä asia. Mua kiinnostaa tämä Markus Steiger jäbä, koska se on pitänyt myös puheen suomeksi. Se on siis sakemanni, joka ei puhu sanakaan ilmeisesti suomea, lukee puheet paperista. Ja suomea ymmärtämättömälle yleisölle on kertonut, että jos ette osta Indican levyä, niin hän tappaa teidät. Tappaako se meidät vai te, jotka... Ei, toivottavasti ei teitä, vaan siis nämä ihmiset, joille puhe on pidetty. Voi herra jumala, se on kyllä aivan sekaisin se tapaus. Niin, mutta toisaalta kun tää maailman väkiluku kasvaa koko ajan, niin ehkä tää on Markuksen keino hoitaa tää homma. Jos ette sit kaikki osta sitä levyä, kannattaa ostaa Away, tosi hyvä levy. Eli kaikin puolin tää Markus Steiger, ison levyyhtiön pomo, vaikuttaa varsin miten se nyt sanoisi nätisti, hullulta. Intohimoiselta ehkä, sanotaan näin. Joo, kyllä se on kiva, että ne pojat on ihan täpinöissä. Okei, no siitä kaikki kiitos teille. Nythän tässä on tämmönen pulma, kun suomalainen jo suomen kielellä suosittu bändi menee ja vaihtaa kielen englanniksi, niin hirveän hyvin hän ei ole käynyt yhdellekään bändille Suomen historiassa koskaan ikinä. Huolestuttaako teitä semmonen? No, en mä tiedä. Ei se ehkä meille käy samalla tavalla. Niin. Sitten palataan tänne ja jatketaan saman malliin. Eihän se nyt niin vakavaa ole. Ja sitä paitsi Heini, jos et saa nyt vielä 6 vuoden aikana huomannut, niin meidän maine on jo mennyt täällä. Se on kyllä totta. Me asutaan metsässä ja kaikkea, niin ei vielä meillä ole paljon menetettävää. Okei, ja sitä paitsi mä väittäisin, että niin kuin 4 ruusullekin aikanaan kävi, niin siinä meni noin 10 vuotta ja sitten jengi unohti sen 4R:n ja Lovin the Alienin. Että kyllähän te sen verran jaksatte odottaa, jos hommat menee munilleen. Helposti. Okei, te olette esiintynyt nyt jo muun muassa Berliinissä ja ties ympäri Eurooppaa, Italiassa, Ranskassa. Minkälainen vastaanotto ulkomailla on ollut? No, tosi hyvä ja positiivinen, että Euroopan rundi alkaa syksyllä, mutta tulemme varmasti myöskin Suomeen ja rakastamme silti Pihtiputaata yli kaiken. Ei mitään lisättävää, selvä, hyvä. Tässä on tämmöinen mielenkiintoinen kuriositeetti teidän kosketuksesta ulkomaihin, nimittäin teidän albuminne Away sai Slovenian Playboy-lehdessä 4 pupua 5, eikö vaan? Joo, siinä vaiheessa mä tiesin, että ura huipulla ollaan nyt. Tästä ei enää pääse kuin alaspäin. Paitsi ehkä jos saadaan ensi vuonna 5 pupua 5 ja keskiaukeama. Niin, seuraava kysymykseni olisikin nimenomaan se, että kukas teistä tytöistä sinne keskiaukeamalle olisi sitten valmis lähtemään? Tää on helppo. Sirkku varmaan. Joo. Sirkku, jos sä jossain siellä takahuoneessa kuuntelet tätä haastattelua, niin valmistaudu... Anteeksi, tää oli perheohjelma, lopetan. Tää oli siis lupaus, voidaan pitää tätä niin kuin sovittuna, eli Sirkku Indica-yhtyeen kiipparisti, eiks vaan? Näin on. Mahtavaa, Sirkku, odotamme innolla ja onnea menestystä keskiaukeamalle. Kiitoksia Indican tytöt. Ristikon peliaika päättyy nyt ja me käydään pienellä katkolla.